10 minuutin kuluttua hän ostaa pojalleen syntymäpäivälahjan. Jos hän ostaa kitaran, poika harjoittelee joka päivä, hänestä tulee koulukonsertin tähti. Ja 10 vuoden kuluttua hän saa sähkökitaran. Ja perustaa bändin, josta tulee, no ei puhuta siitä, mutta jos hän ostaa viulun. Sinä päätät. Visa avaa tulevaisuuden. Yo, funky mama, you're looking at me. Do I match your pants and feet? Funky mama, the beat of my heat. Uusi Taffel Extra. Extra maustettu, extra herkullinen. Here comes the bad boy. Vaija. Valmistaudu kesään ja kesän juhliin. City Marketin kesähintakarnevaaleita kovapuinen puutarhakalustesarja huippu edulliseen hintaan. City Market. Hän on autossa. Ei sittenkään. Sateen huuhtomo ikkuna. Ja punaiset huulet kylmää lasia vasten. Kulje polku kuvitelmista kuviin. Tulosta suoraan kamerasta. With Canon. You can. Manhattan. Ostettu $24. Van Goghin maalaus. Ostettu yhden aterian hinnalla. Elviksen ensimmäinen palkkio, $18. Yksi maailman suurimmista timanteista, ostettu yhdellä lammaslaumalla. Uusi Hyundai Accent. Toiset meistä huomaavat hyvät kaupat. Hyundai. Omasi odottaa sinua. Minä näen ja tiedän kaiken. Aurinko paistaa koko kesän! Suuren seikkailun voittaa! Ennusta suuren seikkailun voittaja, K-Rauta ja Musta Pörssi liikkeissä. Pääpalkintona Kimara mökki täynnä Philipsin elektroniikkaa. Yhdistä Digital Xus 400 ja Bubble Jet i450. Tulosta valokuvia suoraan kamerasta. Laitoin saunan päälle! Ja olutta on! Minä tarjoan! Soneran asiakas. On asioita, joita ei kannata muille huudella, kuten etusopimuspuheluiden hinta. Puhut juhannukseen asti 30% edullisemmin. Tilaa etusopimus nyt. Soneran asiakkaana saat enemmän. Uskallatko vastata tuntemattomaan puheluun? Hello? Don't even think about leaving that booth. Wrong number, pal. I don't think so. I'm hanging up. If you hang up, I'll kill you. Phone booth. Elokuvateattereissa. Taisi olla aika vonkale. No jaa. I'm a
Lieutenant Frank Drebin. Police one. Viikonlopun leffaputkessa sunnuntaisin. Mies ja alaston ase -trilogia. She's the kind of girl who's not too shy.